nyt on kyllä Tappara ja täällä molemmissa päissä on kyllä tullut monenmoista tilannetta. kyllä. No ja nyt on sitten Rita. Rita ampuu, mutta Karhunen torjuu. Pistää Vänttiselle. Vänttinen pistää Kaijomaalle. Kaijomaa pistää Ahtolalle, mutta Ahtola ei tämä syöttö tavoita. Kyllä nyt on jännää paikkaa menossa. Tämä ottelu. Ja sieltä tullaan, mutta kyllä on Tappara. Jos se menee jatkoajalle, niin se on kyllä Tapparalle tuttua juttua. Ahtola. Joo, Ahtola tekee! Jerry Ahtola uittaa kiekon häkkiin! Jerry Ahtola uittaa kiekon häkkiin! Tappara johtaa 1-2. Kyllä tämä on Se oli nätti muuten. Rämö yrittää torjuntaa, mutta kiekko häkkiin.